Terve! Minä kävin tuossa vähän soppailureissulta, olen sieltä justiinsa tulossa ja kävin vähän hakkeen jarruputkea ja kävin sillä samalla reissulla Tornion väriraitista hakkeen vähän automaalia. Ja automaaliksi valikoitui yllättäen Volvon musta väri, vaikka alun perin tämän piti tulla saman väriseksi kuin tuon S:n. Mutta minä vähän tuossa kattelin tuota S:n väriä ja en ihan ole tyytyväinen sen, että minkä värinen se on. Se on pikkusen liian harmaa minun mielestä ainakin tähän autoon. Tässä tullaan melko varmasti kuitenkin maalaamaan ihan sillä originaalivärillä, mutta nyt mennään tuolla samalla mustalla, mikä mulla on Volvossa tuo väri. Se on semmonen metallimusta ja se ei näytä hirveän likaiselta, vaikka se on paskanen se auto. Eli se ei mene semmoiseksi niin hirveän harmajaksi tai semmoiseksi tuo väri, vaikka se on likainen. Mutta ei siinä. Ajattelin alkaa nyt kuitenkin maalaamaan tämän konehuonetilan tästä, koska tässä nyt ei hirveästi ole mitään eessä nyt. Oikeastaan ainoa mikä on, niin on tuo johtonippu, mikä häiritsee tuota maalausta. Ja kun me sitten meillä laittaa noita jarruputkia tähän, niin ne tulee kuitenkin eteen, niin on ehkä parempi kuitenkin tehdä kaikki nyt sillä lailla, että laittaa yksinkertaisesti maalaten tuon konehuoneen nyt tässä vaiheessa ja sen jälkeen vasta alkaa laittaa noita palikoita paikalleen. Ja nyt ei tarvitse hirveästi suojatakaan oikeastaan mitään kummallista, vaikka sitä väriä nyt menisi vähän johonkin muualle, se kuitenkin pitää sitten hioa pois sieltä, mihinkä sitä nyt menee muualle koriin kuin tähän, mihinkä sitä on suunniteltu nyt tällä kertaa laitettavaksi. Mutta semmoisia tällä kertaa. Ja sitten jos haluatte tukea tätä meikäläisen toimintaa, niin näitä lippalakkeja, näitä käyrälippoja on enää jäljellä. Ja linkki verkkokauppaan tuossa kuvauksessa alakerrassa. Olisi kiva saada ne loputkin menemään. Niin voin katsoa, niin voi panna vaikka johonkin alennukseen, niin saatte tilata niitä itsellenne. Hyviä tallilippalakkeja, jos ei muuta. Mutta ei siinä. Tällä kertaa maalataan ja katsotaan mitä tulee tästä maalauksesta sitten. Me on päässyt tuossa konehuoneen maalausoperaatiossa nyt siihen vaiheeseen, että me sain käännettyä tämän auton oikein käsiin ja tätä pystyisi niin periaatteessa alkaa jo työstämään. Me poistin kaikki vanhat nuo lattian suojat ja muut ja siivosin tätä tallia vähän tässä ja otin tästä nämä vanhat suojat, johtosuojat pois, niissä oli niin paljon hiekkaa ja pölyä, että niitä vähänkin kun koski, niin se levisi se hiekka ja pöly tähän näin. Niin jos tästä nyt haluaa saada mahdollisimman hyvän, niin tässä on tietenkin pölytön tila, joka tämä meikäläisen talli ei todellakaan ole. Mutta mitä tässä nyt seuraavaksi tässä alkaa tekemään, niin olisi alkaa tämä koko moottoritila siistimään ja puhistamaan ja hiomaan kaikki kiilot pois, missä sitä kiiltoa nyt on, koska se maali nyt ei tartu siihen pintaan, missä on kiiltävää pintaa. Ja sitten kun tämä on maalattu täältä alueilta niin karkealla maalilla alun perin tehtaalta, minä sitä joudun ehkä pikkusen tasoittelemaan ja minä varasin 400 vesihommapaperia. Katsotaan nyt, että riittääkö se tuohon vai pitääkö käyttää, luultavasti pitää käyttää vähän karkeampaa paperia. Mutta minä ajattelin kuitenkin vesissä nyt hioa tämän kokonaan tämän moottoritila-alueen tästä. Loppujen lopuksihan se pitäisi vissiin olla 600 sen, se nyt peittää tuo vesväri sen rannun, eli 600 mä oon yleensä veellä hionut ja sen jälkeen maalannut, niin se ei ole näkynyt se raito sieltä alta. Mutta kovin hommahan tässä nyt on saada tämä tila niin sanotusti puhtaaksi ja siihen vaiheeseen, että sen pystyy maalaamaan. Itse se maalaaminen ei ole niinkään iso operaatio, se on suihkia väripintaa ja that's it. Mutta tähänkin joutuu jonkun verran pohjia, tai niin sanottuja pohjia nyt kuitenkin tekemään. Sitten minun täytyy nämä saumat käydä vielä läpi, koska nuo on halenut, se alkuperäinen, onko se nyt jonkunlainen simsilleri tai joku vastaava ollut, niin se on halenut ja se pitää ajaa nyt pois ja panna uudet sitä. Samaa koriliimaa, mitä minä laitoin tuonne pohjaankin, niin minä laitan noihin sitten. Toki sitä eri merkkiä en sikkaa, vaan mulla on aukinainen purkki, sitä, oliko se Dinitroli UV vai mitä, 410, niin sitä nyt tungen tuohon.
Mutta ei siinä, minä alan nyt tätä tässä hiomaan ja koitan saada tämän semmoiseen vaiheeseen, että pystyy alkaa sitten jossakin vaiheessa tätä maalaamaan. Nyt jos kaikki hiottu ja pyyhitty rasvanpoistoa, tuolla vielä näkyykin pikkusen tuommoista kirkasta tai märkää, niin se on vielä rasvanpoistoa. Ja mä oon suojannut suunnilleen kaikki. Nämä mie nyt maalaan ihan pohjamaalaan vaan tuommoisella 1K-epoksilla. Purkkikampetta, tämmöstä Car Systemsin, en tiedä, kaipa se siihen käypiin ja se siellä pysyy. Tuohan nyt ei hirveästi ole mitenkään niin alttiina ruostumiselle nuo paikat nyt, mitkä tähän tulee. Mutta täytyy nyt vaan maalata nuo ensiksi, sitten laittaa vielä ne seam sealerit tuonne ja samoin kuin tuoltakin mie kaivoin pois, siellä oli vähän halki. Ja täällähän oli jo itse asiassa vähän ruostettakin, en tiedä, että näkyykö sitä enää. Tuolla näkyy pikkuinen, pitää vissiin vielä vähän sen kaivaa sitä tuolta, mutta tässä ja tuolla puolella oli ruostetta jo, eli sinne oli mennyt jo vesi tavallaan läpi siitä halkeamista, mikä tässä oli. Mutta ei siinä, me alan nyt maalailemaan tätä, tai pohjamaalailemaan ensiksi. Siinäpä nois pohjamaalin maalit, mitä minä laitoin siihen, ja saa nyt nähdä, kuinka nuo jäpi näkyviin. Tuskinpa tuo nyt hirveästi tuolta näkyy alta. Tää nyt katsoa sitten, kun maalaa ensimmäisen maalikerroksen, että kuinka se näkyy sieltä alta. Ja jäikö tuossa nyt sitten kuinka karheaksi tai kuinka se jäi semmoiseksi rypyläiseksi tuo pinta tuosta nyt sitten. Täytyy nyt sitten vielä vähän zoomailla tämän jälkeen, kun tämä kuivaa. Mutta tyttö kävi tuossa jo huutamassa, että tuu iskä iltapalalle, niin täytyy lähteä iltapalalle ja jättää tämä tähän kuivamaan ja huomenna sitten laittaa ne rinkulat ja niissä nyt ei mene kauan aikaa, kun ne kuivaa, että ne pystyy maalaan päälle sitten. Se on vähän rumaa, mutta se on ehkä parempi, kun siihen ei vaan mene koskee. Sama siinä. Rumaan tuli, mutta parempi kuin ei mene koskeen. Se ei enää sitä rumemmaksi ainakaan tule, jos et siihen mene itse sitä räpeltämään. Suojamuovit on laitettu ja siellä on nyt semmonen pieni maalauskoppero tuolla. Maalauskeli nyt ei välttämättä ole kaikista paras mahdollinen, kun täällä on 14 astetta lämmintä, mutta kyllä minä luulen, että se kuivaa. Itse asiassa tuolla muovin tuolla puolella on varmaan 23 ainakin lämmintä. Mulla oli pumppu sillä vähän aikaa päällä, mitä taidan käyttää sitä vielä tässä päällä. Mutta minä sekoitin maali jo valmiiksi. Kannattaa tosiaan sekoittaa ihan kepillä se maali sitten, kun niitä maaleja sekoittelee, että siitä tulee varmasti sen veristä, kun pitääkin. Minä olen kuplan peräpellin maalasin silloin kerran, siitä on tästä videokin kanavalla, niin minä en sekoittanut kepillä ja se jäi vähän eri väriseksi se
peräpelti. Ensimmäisen kerran ostin näitä tahmarättejäkin, en tiedä tulenko käyttää vai en, mutta niin tässä vaiheessa. Pitää katsoa, että kuinka paljon siihen jää roskaa nyt ensimmäisen maalikerroksen jälkeen. Me epäilen, että tuossa nyt ei ole semmoista niin tarkkaa pintaa, että se ei haittaa, vaikka sinne vähän jääpikin noita roskia. Ja kun pölyttömäksi tätä ei tosiaan tätä tilaa saa, ei sitten ei millään. Ruisku, millä me maalaan, niin on Devilpissin FLG5, kun tämä nyt oli. Minä olen tykännyt tästä ruiskusta. Velipojan kanssa puoliksi tämä ruisku. En ole automaalihommissa käyttänyt muuta ruiskua, mutta tuon vaikuttaa ainakin tosi hyvältä ruiskulta tämmöiseksi harrastelijamaalariksi. Suht edukas vekotin. Maksaako tuo jonkun 160 tuo ruisku pelkästään. Ja sitten minä tykkään käyttää näitä ruttukuppeja. Minä olen nyt näitä käyttänyt. Sekin tuli velipojalta, että se sanoi, että näitä oli olemassa. Niin sen jälkeen, kun minä olen ensimmäisen kerran käyttänyt, niin minä en oikeastaan ole käyttänytkään mitään muita kuppeja enää sen jälkeen. Tuo on kätevä, kun sen saapii heittää vaan roskiin. Siinä tulee jotenkin vähemmän sitä sotkuhommaa, kun tämän sisällön vaan voi täältä. Tämän näin voi heittää roskiin sitten. Mutta ei siinä, minä katon, jotin GoProtekin tästä jo valmiiksi, että jos tässä nyt akkua on, niin minä laitan kuvaamaan sen tuohon viereen. Tätä parempaa kameraa mien sinne kehtaa viiä tuonne maalaustilaan. GoProssa ei ollut akkua. Pakko uhrata tämä parempi kamera nyt tähän sitten. Mutta ei tämä nyt varmaan niin hirveästi pölise tämä vesiväri kuitenkaan. Tuo lakan kanssa kun alkaa värkkäämään, niin se pölisee sitten aivan hulluna. Sen kanssa ei kannata käyttää oikein hyvää kameraa eikä vehettä. Mutta minä nyt vähän pölisyttä. Mä oon tätä pölisyttänyt jo tällä ilmalla, mutta kokeillaan vielä, jos se vähän. Täällä on vieläkin tää roskaa vaikka kuinka paljon. Sanoisin, että nämä alueet on nyt ne tärkeimmät ja ehkä tästä joku osa. Kun täältäkään nyt ei oikeastaan mitään jää näkyviin muuta kuin. No, tähänkin tulee muovit kaikki päälle, niin ei sitä kukaan katso sen jälkeen, kun se on se muovi siellä päällä. Mutta nämähän nyt on semmoset, mitkä konepeli aukaisesti näkyy, niin jos ne nyt yrittäisi saada sillä niin suhkot siistiksi. Ja enkä malttanut olla koskematta sitten noihin, eilenkö niitä laitoin, niin ne tuli vähän rumeimmat mitä ne oli. Mutta on ne paremmat nyt, eli se meni paremmin syvälle tuo aine tuonne kolloon. Mutta eipä siinä, miepä alan maalailemaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Maalaus ja lakkaus on nyt suoritettu. Mie eilen illalla sen tuossa tosiaan vielä lakkasin ja pinnasta tuli ihan ok, ei hirveästi roskia ole tavallaan tässä. No tuolla nyt näkyy jo heti yksi roska, mutta näihin toloppiin, mikä jääkin näkyviin, niin tuli tuo pinta ihan ok. Muualla on roskaa ihan hulluna. Täälläkin näkee aivan, mutta en minä näitä kyllä hionutkaan kauhean tasaiseksi, eli ne on varmaan ollutkin siellä. Mutta näitähän ei käytännössä ole mitään merkitystä, kun ei ne sieltä mihinkään näy. Se nyt on pääasia, että se on kuitenkin saman värinen. Mulla oli eri lakka nyt. Mulla oli Car Systemsin lakka. Me on viimeksi lakannut sillä Sickensin Superiori-lakalla. Ja tämä lakka pikkusen eri lailla. En tiedä miksi. Onko se paksumpaa vai onko siinä jotakin muuta. Mutta tätä saa ruiskuttaa tosi paljon enäämpi, että sitä tulee tasainen tuosta pinnasta, mitä Sickensin lakkaa. Eli tänne nyt jäi aika hirveätkin nuo appelsiinit, mutta tämäkinhän on semmoista aluetta, mikä ei tosiaan tule näkyviin oikeastaan ollenkaan. Kun tähän tulee se lämpösuojat sun muut. Käytännössä tästä moottorista nyt ei näy sitten, tai moottoritilasta ei näy mitään muuta kuin nuo
palakit vain, tai siis mitkä ne on nyt ollut tornit tuosta. Mutta sepä on nyt maalattu. Me laitoin pumpun päälle ja huuataan sitä nyt tässä mahdollisimman kuumalla, että tämä nyt tästä kuivaisi. Me tosiaan otin noista teipit pois nyt tässä aamusta ja oli todella pehmeätä tuo lakka. Konehuone on kuitenkin maalattu ja se on tärkein tässä vaiheessa, että me pääsen kokoamaan tätä autoa taas niin sanotusti takaisin käsin. Ja minä ajattelin, että minä laitan nuo jarruputket uudet nyt tähän seuraavaksi ja vedän pensalinjat, kokoan apurungot ja asennan ne paikalleen, että minä saan tämän korin niin sanotusti rullaavaksi, niin sitä on helpompi sitten siirrelläkin tässä tallissa. Ihan täysin tyytyväinen en ole tuohon pinnan jälkeen, mitä sitä nyt tuli, mutta no, jos huomioi kaverin taitotason ja sitten sen olosuhteen, missä tämä homma tehtiin, niin pitäisi olla jonkun verran tyytyväinen. Onneksi nuo nyt jääpi kuitenkin nuo suurin osa noista appelsiineista, mitä siihen nyt tuli, ja roskista ja muuta, mitä tuolla nyt on, niin piiloon. Eli ihan hirveästihän tästä ei tosiaan jää tästä konehuoneesta näkyviin sen jälkeen, kun moottori ja kaikki muu on paikallaan. Mutta ei siinä. Me lähden nyt vähän tekemään ennen talvea tehtäviä juttuja, leikkaamaan nurmikon vielä kertaalleen ja vähän varastoja siivoamaan ja viemään kesäkamppeita varastoon ja semmoista. Mutta sitä en tiedä, koska tulee taas sitten seuraavaa videota, mutta toivottavasti pian. Eipä siinä. Tältä kertaa morjens!